Mitä? Se tuot tänne kaupungin kuntoradan maastoon Tässä puutarhan jätettä. taas No, tietä ja vittu nuo entiset päämässä tuossa entiset. teille. Minä en oo kuule huviukko. Se tuot siihen lisää vaan, noin niinku ihan omasta halusta. Alasia kieksi. Perkele Minä vittu, olen se, kun mä joka työn kolmeen tähän. antiin. Almannin tiellä on jätepiste, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Ei oteta tähän aikaan. Ole ihmisten jos Teidän liikkeelle. ryhmä. Pititkö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt tullessa? Yksinäisyys. Minä tunnen Aha, ai teidän teki. Onks sulla ase? jokaisen Haista vittu! kunnon Onko sulla ase? Haista henkilö. vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Nyt Keräätkö ystävällisesti noin risut? teitä Kyllä, mutta älä leiki kuvissa, sä oot ihan ilkeeksi muuttuu huviukko. tämä Tiedätkö, ei kuule, mutta kuule kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies ei teillä ole hommia. edes Joo. suojaa Älä leiki kohta perkele 3 Jeesusta, täyttä iso paskaa mies. Se on 3 ympäristön en teosta paskaa, vastaa No 3 perkele, koko minä ryhmä näen roskaa saatana 3 runkkarit, mikä Se on ison kasan tuonut siihen jo 3 sit. Perkele, mitä? Minkä takia se puhut noin epäkohteliasta? No kun sä oot tyrpä. Se tuot roskia tänne Se on kaupungin kuule, maastoon. sä oot, et sä oot saanut tarpeeksi vartiohommia. Saatana. Se tuot, Että sä täällä vielä yöllä runkkaa. se tuot jätteitä tänne. Jumalauta yhteisiin virkistysaluspaikkoihin. Ja pidät mulle tommosta Vien meteliä. pois tuon kasan tuosta. Sinä viet tuon kasan, minkä se toi. Jälkeen ei ole hyvä. Haluan vaan kylvää. Ole Voi ystävällinen. Vittu mitä! Ilman kun on haukkunut näitä kouvan joka Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta tyrpän syyllä on. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele. Ilkeeksi Koukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatkoa. Haista vittu. sotaa, mutta ei teillä edes ole suojana kohta 3 AM täyttä. Niin sulla on niitä koko pakettiautoa siellä tulossa siihen. Muutama risu. 3 AM koko roskaa 3 AM. Viette vaikka Almanin tiellä. Tai ostat silppua. AM täyttä paskaa 3 AM. Mene silloin kun se on auki. Hyvää illan jatkoa. AM. Mä roskaa 3 AM. En kestä tätä tuskaa.